Maailmani romahti, kun eräänä päivänä tylysti ilmoitit, että lähdet luotani, etkä koskaan palaa. Päiviä kulin kuin sumussa. Tunsin olevani täysin yksin. En voinut kertoa kenellekään, kuinka vihainen olin. Ja todellakaan käsittänyt, mitä olin tehnyt ansaitakseni tällaisen kohtelun. Menetin yöuneni ja ruokahaluni. Päässäni pyöri vain yksi ajatus. Sinä. Yritin ottaa sinun yhteyttä, mutta et vastannut yhteenkään yhteydenottooni. Halusin kuitenkin selityksen ja saada sinut ymmärtämään, että teit virheen jättäessäsi minut. Koska en saanut sinun yhteyttä muuten, päätin etsiä sinut käsiini. Vietin unettomat yöni ajellen ympäriinsä, miettien missä voisit olla ja mistä sinut löytäisin. Ja päivisin kiersin niissä paikoissa, joissa sinä vietit aikaasi, kun olimme vielä onnellisesti yhdessä. Yhteisten tuttavien kautta sain viimein tietää, missä asuit. Olin varma, että nyt kuuntelisit minua ja saisin sinut ymmärtämään, että olit elämäni rakkaus, enkä voisi elää ilmasi. Sinun olisi annettava minulle vielä toinen mahdollisuus. Uskaltauduin ovellesi, vaikka tiesin, että olit hakenut minulle lähestymiskiellon. Et kuitenkaan laskenut minua sisään, vaan soitit poliisin minua hakemaan. Vihasin sitä, että et suostunut kuuntelemaan minua, ja tiesin, että tulisin vielä takaisin. Jonakin päivänä saisin sinun ymmärtämään oman parhaasi. Aina kun pääsin lähellesi, sinä katosit uudestaan. Jälleen minun oli etsittävä sinut, jotta voisimme taas elää onnellisesti yhdessä. Rakastin ja vihasin sinua samaan aikaan. Miksi yritit eristää minut ulos elämästäsi, vaikka minä halusin vain olla lähelläsi ja tehdä sinut jälleen onnelliseksi? Olit luvannut olla minun viimeiseen hengenvetoon, ja aion pitää huolta